itselleen. Oli Taimelahan ei hirveästi näitä pelattuja otteluja tällä kaudella muutenkaan ole. Nyt sitten kolmas ottelu, missä hänelle minuutteja ja peliaika on kertynyt, kun sitten Perandinellille avautuu maalipaikka. Ja nyt sitten on pahan näköinen tilanne Lailan läheisyydessä. Simon Suoranta on kokenut kovia, kun sitten tuomaristo kokoontuu yhteen ja Jere Karlsson sitten kuuntelemaan siellä, että mitä tuomaristo miettii, kun 31-vuotias Simon Suoranta pystyy lopulta sitten nousemaan pelaajien avuttamana ylös ja luistelee lopulta sitten itse tuolta, mutta on aika pelton oloisen näköinen ja nyt on kyllä vähän pahan näköistä ilmassa. Onko jotain pahempaa? Kyllä tuomaristo tästä ottaa sitten puhelun yläkertaan ja selvittää tilanteen, kun tuossa nähdään, kyllähän se omasta mielestäni suoraan päähän kyllä nyt kopsahtaa tuo taklaus.